Hirvee, se olisi jälleen ostosten esittelyn aika. Reppu siitä ensimmäisenä, kuten yleensä. Sosaa solaa. Sosaa solaa. Jylmyst. Ja toinen jylmyst. Sitten pusukkata ensimmäistä täältä. Spulia. Italian salattia. Ränty ronkelo. Toinen ränty ronkelo. Ja oli muuten jännä, minulta kysyttiin paperit, kun on kaksi ostin. Megavisa. Megalodon. Megapaula. Ja megatavu. Niin suurin kurkku ja salattia. Tomaton et silli ja paskakastike. Mutsis herutus silli. Ja toinen pusukka. Frisbee wings spisy. Maitua. Maitua. Oho, maitua. Oi oi, maitua. Kyrtä. Lisää kyrtä. Sininen homojuustoa. Lasten koskia kylmä savuporno. Ja sitten viimeinen pusukka. Unslen penis kriisiä. Hot wingsi. Iso paketti käristen kyrsää. Pekonieläintä. Lisää pekonieläintä. Perdan ja muut jauhetta. Jauhenlihaa. Jauhenlihaa. Tässä on tomaton et mascarpone ja paskasauce. Ja valkospirua. Noin, sellaiset ostokset oli. Eiköhän nuo taas tämän päivän ja ehkä just ja just iltapalan näistä vielä saa tehtyä. Mutta jotta ostosten esittely ei ole niin liian terveellistä, niin otetaan pieni ränti ja ronkelo. Oi, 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 oi. Tekipäs. Hyvä. Noin, olkaahan kunnolla. Se on moro.